Tajuan katsovani valkohain avonaista kitaa, joka on noin parinkymmenen sentin päässä naamastani ja vain joitain senttejä sormistani. Voisin halutessani laskea sen hampaat. Hampaiden takana ammottaa vaalea kitalaki ja sen sivustalla kidukset. En ole aiemmin edes ymmärtänyt, että valkohai voi olla näin valtavan kokoinen. Sen kita on hartiavälinen levyinen ja se jatkuu loputtomiin. Terävät hampaat kolisuttelevat häkkikeikkoa. Häkki heilahtelee massiivisen hain pienimmästäkin liikkeestä.